sektoreille. Mennään näihin sektoreihin. Otetaan ilmastonmuutos. Puhutaan ensin ilmastonmuutoksesta. Olisi kiinnostavaa kuulla, mikä on se tieto, johon te luotatte. Kuinka paljon maapallo lämpenee tällä nykykehityksellä, jos ilmastotoimia ei tehdä? Meillä kummallakaan ei ole kompetenssia sanoa tuohon mitään. Me joudumme luottamaan itseämme viisaampiin. Siksi aloitinkin sanomalla, että mikä on se tieto, johon te luotatte. Näillä sanoilla aloitin. Totta kai me elämme sen saman tiedon varassa kuin kaikki muutkin, mutta kun korostetaan tietoon perustuvaa päätöksentekoa, niin ei mikään tieteellinen tieto. Kaikki tieteellinen tieto on teoreettista. Samasta datasta voidaan tehdä erilaisia tulkintoja. Minusta yksi mielenkiintoinen seikka on se, että... Kai teillä on jokin tulkinta, jota te seuraatte tässä ilmastopolitiikassa menemättä hirveän pitkälle tähän teoriaan. Me emme kiistä ilmastonmuutosta. Me hyväksymme sen vähintäänkin poliittisesti relevanttina tosiasiana, että ihminen vaikuttaa ilmaston lämpenemiseen. Mutta teillä ei ole nyt mielessä mitään sellaista kasvu-uraa, johon te peilaisitte omia ratkaisuja. Meidän mielestä... Me kannatamme kunnianhimoista ilmastopolitiikkaa, mutta koska meillä on yksi maapallo ja yksi ilmakehä, meidän täytyy tuoda suhteellisuuden tajua ja kohtuullisuutta ilmastokeskusteluun. Otetaan tämä kunnianhimo. Te olette ainoa puolue, joka ei ole sitoutunut muiden puolueiden kanssa yhteisiin tavoitteisiin leikata päästöjä ja hidastaa ilmastonmuutosta. Niin mitä se kunnianhimo silloin oikein on? No, voidaan kysyä muilta puolueilta, mikä on niiden kunnianhimo, kun ne eivät selvästikään käytännön vaaliohjelmissa ja politiikassaan ole sitoutuneet siihen, mihin olivat sitoutuneet vielä syksyllä. Tämä yhteinen ilmastolinja... Kaksipuolueet ainakin ovat sitoutuneet asiantuntijoiden arvioiden mukaan, mutta kysytään jos mennään teidän varsille katsomaan, niin nämä kunnianhimoiset ilmastopuolueet kertovat siellä olevansa yksityisautoilijan asialla kovastikin ja puolustavansa suomalaista teollisuutta. Mikä on se perussuomalainen kunnianhimo tässä ilmastopolitiikassa, jota nyt mainostatte? Perussuomalainen kunnianhimo on realismi, todellisuuden taju ja suhteellisuuden taju. Olkaa hyvä. Kiitos. Tässä keskustelussa täytyy muistaa mittasuhteet. Se, että Suomessa asuu alle promille maailman väestöstä. Se, että meidän osuutemme hiilidioksidipäästöistä on promillen luokkaa. Vaikka suomalaiset lakkaisivat hengittämästä, sillä ei ole vaikutusta ilmastonmuutokseen. Tiedän, että tästä seuraa se jatkokysymys, että pitääkö suomalaisten olla tekemättä mitään vain siksi, että me olemme niin pieni maa. Ei tietenkään pidä. Mutta se tapa, jolla Pariisin ilmastosopimuksen päästövähennystaakkaa jaetaan tällä hetkellä, on epäoikeudenmukainen. Suuret saastuttajat ovat vapaamatkustajia ja niiltä mailta, jotka ovat tehneet... jatkokysymystä. Niitä tuli nimittäin mieleen. Ympäristömuutoksen professori Atte Korhola on vastikään painottanut, kuinka Suomen hiilidioksidipäästöistä puhuttaessa unohdetaan historiallinen hiilivelka. Ja lainaan suoraan, Suomen pitkäaikaiset hiilidioksidin päästökertumat ovat 1850-luvulta lähtien yhteensä noin 3 miljardia tonnia. Näillä luvuilla Suomi on huonossa seurassa. Niin miksi tätä ei pitäisi huomioida? Tässä selvästi tehdään ilmastonmuutoksesta ja päästövähennystavoitteista moraalinen kysymys. Me ikään kuin meidän pitäisi kantaa syyllisyyttä siitä, mitä on tapahtunut aikaisemmin, kun pitäisi pyrkiä sellaisiin... Onko se politiikassa täysin irrelevantti puoli? Sanotaan, että se on ainakin ilmaston kannalta täysin irrelevanttia. Mutta onko se ilmastopolitiikassa jollain tavalla erilaista kuin esimerkiksi, jos puhutaan länsimaiden suhteesta siirtomaihin tai niin edelleen? No, voidaan kysyä niin päin, että uskotko sinä perisyntiin? Ovatko ihmiset yleisesti ottaen vastuussa esi-isiänsä tekemisistä? Tämä ensisijaisesti ole tentti, jossa minulta kysytään. Mitä tutkijat sanovat, että jos ilmastotoimia ei tehdä, niin vuosisadan loppuun mennessä lämpeneminen on yli 4 astetta. Ja sen seuraukset ovat hyvin vakavat. Kun te puhutte usein hintalapusta, että kuinka Suomen ei pidä tehdä enempää ja täytyy olla kustannusten kanssa realistinen, niin tutkijoiden mukaan hintalappu on pienempi, jos nyt ryhdytään toimiin. Pienempi kuin jos tehdään sitten, kun on kiire ja viimeinen mahdollisuus. Niin miksi haluatte toimia myöhemmin, kun se on kalliimpaa? Sen takia, että kuten sanoin, vaikka suomalaiset panisivat Suomen kiinni ja lakkaisivat hengittämästä, niin sillä ei ole globaalisti ainakaan myönteisiä vaikutuksia ilmastoon. Ilmasto on globaali, joten ilmastokysymystä pitää lähestyä globaalina haasteena.
Päästövähennyksiä pitää pyrkiä tekemään siellä, missä se on kaikkien kustannustehokkainta ja vaikuttavinta. Mutta tällä hetkellä kansainvälisessä taakanjaossa Kiinan kaltaiset toimijat ovat vapaamatkustajia ja EU:n sisälläkin vähennystaakkaa jaetaan pikemminkin. Haluatteko te, että Suomi on vapaamatkustaja tässä järjestelmässä sen sijaan, että kantaisi oman poliittisen vastuunsa kokonaisuudesta? Suomi on viimeisen 30 vuoden aikana vähentänyt omia hiilidioksidipäästöjään 2 kertaa enemmän kuin EU-maat keskimäärin. Toissa vuonna Suomi vähensi omia päästöjään enemmän kuin yksikään toinen EU-maa. Suomi tuottaa energiastaan 7% kivihiilellä, kun vastaava osuus vihreän energian Saksassa ja Tanskassa on 40% ja Itä-Euroopassa vielä enemmän. Mutta puhumme myös tulevaisuuden teoista. Muistetaan kuitenkin, että suomalaiset kuluttavat 3,6 maapalloa, 5 miljoonaa satunnaisesti valittua vaikka intialaista tai kiinalaista kuluttaa varmasti vähemmän luonnonvaroja kuin suomalaiset. Siis suomalaiset kuluttavat 3,6 miljoonaa maapalloa. 3,6 maapalloa. Sinisten puheenjohtaja Sampo Terho on sanonut, tuhoisa ja tieteen vastainen ilmastolinja tuottaisi maailmaan satoja miljoonia ilmastopakolaisia, ja se on hänen mielestään jokaisen maahanmuuttokriitikon painajainen. Niin mitä te vastaatte Sampo Terholle? Aika mielenkiintoista, että tiedotteessa, jonka kyseinen Sampo Terho lähetti 2016 toimiessaan vielä perussuomalaisten eduskuntaryhmän puheenjohtajana, hän vaati, että Suomi ei saa liittyä Pariisin ilmastosopimukseen. Asia koska se on vanhentunut. Mitä vastaatte Vastaan muun muassa tällä tavalla, että hän on tässäkin selvästi kehittynyt ihmisenä tässä kysymyksessä. Tämä kenttä ei ole muiden nälvimisen sinänsä, vaan perussuomalaisten linjan tässä otettiin henkilö puheeksi ja pyydettiin kommenttia hänen sanomisensa. Otetaan toinenkin henkilö sitten pöydälle. Edetään rauhassa. Olette kertonut, että tyttärenne osallistui tammikuussa nuorten ilmastolakkoon eduskuntatalon rappusilla. Nyt tuossa puheessa en voinut olla kiinnittämättä huomiota sanoihin, päät pannaan sekaisin ilmastohysterialla. Mikä on oikeastaan viestinne näille nuorille, jotka osoittavat toimijuutta? Kuka on heidän elämässään se päähenkilö? Itse asiassa me olemme käytännöllisenä puolueena korostaneet sitä, että on tehtävä toimia, jolla on vaikuttavuutta. Sillä, että kiipeillään eduskuntatalon pylväissä, ei ole vaikuttavuutta ilmastonmuutoksen kannalta. Me olemme ottaneet esille sellaisen mahdollisuuden, että nämä nuoret, jos he haluavat tehdä ilmastotekoja, ja olla pois koulusta sen takia. He voisivat mennä esimerkiksi avustaviin tehtäviin vanhusten hoivakoteihin, ja työnantaja voisi maksaa tästä työpanoksesta jonkinlaisen korvauksen, joka sitten lyhentämättömänä